Nyt on se tuuppi kunnossa, eiköhän lähetä Savotoille. Joku hanskat pitää ottaa kyllä mukaan, että ei tarvii avokäsin nostella. Tälle jos löytyisi vielä toinen pari, niin olisi aivan suotava. Eli täällä semmosen näin, mutta mihinköhän se on mennyt? Ei voi olla totta. Ei oteta niitä sitten. Täällä joku. Ei ole sielläkään. Aina sama. Aina sama homma. Ei löydy hanskoja. Täällä se on jossakin, se on pakko. Ei se ei ole täällä. Otetaan nuo. Vähän turhaan ohuet, mutta näillä mennään. Piti tuohon kärhynkin vaihtaa tuo kita, että saapii mönkiän perheeseen. Kätevä kun on sukset kärryssä alla, kun siellä on kuitenkin vielä vähän lunta, niin huilaa paremmin kuin renki. Saattaa puokuorman kanssa upota tuon. Upota aika helposti. Siellä tulee perässä. Ja siellä illan päälle töihillä. Ei ole leikki. En tiedä miten ääni kuuluu tässä videossa, mutta toivotaan, että kuuluu edes jotenkin. Vielä ainakin. Vittu. Oi perkele, se tökkäsi heti. On niin leveällä nuo sukset. Ai mikki. Ei, tämä on kyllä pehmeä. Tämä on kyllä pehmeä. Tulee tämä tulee ällä päälle. Tää kalaa tarttuu. Siellä menee toivottavasti pintoja. Ai että, tämähän menee kuule ihmisen päälle. Onneksi on lumi niin vähissä, niin menee mönkiä melkein pohjaa, jos sattuu läpi niin vahva. Mennään tuosta. Tuolla, kuinka... Tämä on. Tästä sieltä tuulla. Saman koppuran yli pitää ajaa, että päästään. No niin. Eiköhän nostella koijut kyyti. Siihen on jäänyt oksia. On kyllä mahtavaa keli. Kyllä kelepaa. Kyllä kelepaa värkätä. Tämäkin on tuntuu, että välillä on saatana 5 metristä ja välillä on 3 metristä. Ei sitä osaa sahata oikeaan mittaan. Sakse kyllä jäi kotiin. Kylläpä nämä käsiin nousee. Tämä on sitä matalan korttisoli hommaa tämä puu. Saa nähdä minkälaista klippiä tässä tulee. Saattaa äänien puolesta olla vähän perseestä, mutta kyllähän tässä hengästyy. Eli pian, että saa ottaa yhden kuorman ilman, että tarvii sahata yhtä. Sitten voi käydä vaikka syömässä ja tulla jatkamaan. Sitten pääsee sahailemaan. En tiedä, pitää varmaan kevään päälle taas vuokrata klapikone. Saa pitää klapeiksi nämä, mutta kyllä minä tiedän, että tämä on viimeinen kerta, kun minä vuokraan klapikone. Kyllä minä ostan oman koneen, se on aivan varma. Aivan varma homma. Kyllä mahtavaa keli. Kova ilma. En tiedä, pitäisikö se
Jos tämmösiä videoita kuvaa, niin pitäisi varmaan joku mikki hommata, että olisi sitten vähän paremman laadun videoita. Mutta kyllähän tämä välttää tämä iPhone ottas ainakin hetken. Pitää muuten laittaa jotakin menevää musiikkia. Menevää musiikkia, että jaksaa nostella. Ei tämä kyllä häiritse yhtään tämä puhelin tässä päässä, vaikka vähän hasardisti sojottaa. Kokeillaanpa. Päästäänkö me tuonne taittuun? Kyllä. Ja taittuu. Vai taittuu? Ei taitu. Voi vittu, kun tänne jääpi näitä pimentoon näitä oksia. Ei jaksa alkaa sahaa tarttailemaan. Ei saatu repiä käsiin. Joo. Ei vittu, tämä on kyllä pitki. En mie tuota myyn kyllä kärrylle nosti. En mä pois tieltä. Ei kehtaa kyllä aivan kauheasti ottaakaan, kun on tuo lumi kuitenkin vielä. On sillä lailla kohtuullisesti. Saa ottaa, että minkälaisia vilviä sitä alkaisi tänne spämmäämänkö. Kyllä vähän niinkö kiinnostais tämmöstä sisältöä tehdä. Mutta mikä kiinnostais porukkaa? Minkälainen sisältö? Otetaan ideoita vastaan. Äkkiä se vaan kertyy kuorma. Kyllä tässä vain toinenkin kuorma on tässä mettässä vielä. Ennenkä voi alkaa sahaamaan lisää. Kyllä hapottaa. Oho, aika alaspäin tuossa. Eikö hakea se kuvaustellinkin, niin saa jotakin muutakin perspektiiviä, kun tämä ottassa olevisi. Ei käy niin kurjaksi sitten. Joo, ai et. Kyllä ne naapurit miettii, että mitä se selittää sillä yksin. Ei ne kuule tiedäkään, että täältä on semmonen YouTube-tähti tulossa, että ei toista. Kyllä se olisi mukava, kun kaatellis vaihdutaan riukuja, niin ei tarvitsisi näitä kauheita pöllejä nostaa. On suulen siinä kyllä. Nämäkin mä olen tässä toissa vuonna ennen armeijaa, niin nämä tästä harvemmaksi tehnyt, kun on ollut niin helvetin tiheä. Tuntuu, ettei kävellä mahu läpi, niin pitää nyt puuttua, kun ei saa hiskää aikaiseksi. En tiedä kuinka paljon me tätä leikon tätä videota. Tämähän on vähän tylsää, jos tässä on vain tää sammaa paskaa. Mulla on se S6 Audi aika projektivaiheessa, niin kiinnostaisi jotakin katsoa siitä. No pitäis vielä alustan saat loput pulverimaalauksen. Mie käytin ne osan niistä alustanosista pulverissa kändyploja, tuli kyllä hienoja ja ajattelin, että maalaan itse polyyreitä, niin maalilla ne loput, mutta en mie jaksa, en mie kerkiä vielä. Käy viemässä pulverimaalauksen, niin
Kiinnostaisiko jotakin katsoa siitä vaikka kassausta sitten. En tiedä onko kesällä vai syksyllä vai talvella koska lie, mutta tällä lailla alustavasti, niin pitäisikö siitä kuvata jotakin? Miepiän, että tulee kyllä priimanen filmi. Silloin kun oli armeijassa, niin kaikki inttikaverit oli, että ala kuvaamaan YouTube-videoita, että on mielenkiintoista hommaa. Tässä sitä nyt saatana olla. On kuuma, on helvetti kuuma. Musta huppari päällä täällä auringon paisteessa. Siinäpä se on. Kyllä. Äkkiä se kasvaa tuokin pino tuossa. Tää lähtee käymään syömässä. Tämä se tuuppi. Oliko nämä vlogaushommat aivan todenteolla, niin piti hakea tämmönen kolmijalka. Saapi vähän eri perspektiivi. Mä varmaan naapurit kattoo, että mikä helvetin härveli tuohon ottaisi. Taas apaajat näkyy. Jätän mönkiä tähän. Mönkiä tähän ja nyt sahama hetken aikaa. No niin. Kuskun cold startti lähtee nyt. Joo. Jotain seuraavaksi. Jotain tuolta. Tuo on vähän paksu. Joo.
jees. Kyllä tämä tästä hahmottuu. Hahmottuu tämä homma. Tämä. Tää hyvä. On mulla täällä, ei mulla taida täällä päin olla. On tuossa. Tuossa on yksi ranka ja tuohan on takia joo. Ostettava kyytille. Hetkonen. Eikä joo, kyllä tämä on. Ja aloin miettimään, että onko tämä laho, mutta ei tämä ole. Sekin on siinä. Onko tuo? Tää on myös irtonaisena. Ei tuo on pitkäkö. Kokeilema vain. Tulee niin paljon peräylitystä tämän kanssa. Lahoako perä? Se lähti kyllä aivan semmoseen suuntaan mihin en tää halunnut, mutta jäi nojaille.
Kyllä me ei sitä nyt mahu. Siihen vain puut kyyti. Siinä on muuten jäänyt syksyllä joillakin lomilla, niin silloin sillä välin kun oli Intissä, niin oli satanut lumeen maahan, niin mulla jäi osa puista lumeen alle ja se oli yksi semmonen. Sieltä ne tulee esiin. Intia mahtuu myös 2 kuormaan. Näitä on niin paljon. Joo, on. Vajaa vähän eteenpäin. Siihenkö se jäi? Vielä on bensiiniäkin tankissa, että pystyy. Siihenkö me jäätiin? Vissiin. Joo. Siihen me jäimme. Ei jääty. Tästä lähtee. 2 hours later. Eihän jää huskukuormaa alle. Ei jää. Kiinnostaako nähdä halkomisvideota sitten, kun semmonen on ees? Voisinhan mie semmosenkin tsekuu tehdä. Mutta varmaan joku mikki kannattaa hommata. Tämähän on vähän huono, kun koneet tässä huutaa. Niin mikä oli hyvä mikrofoni, Bluetooth-mikrofoni, ettei tarvitse turhaa värkätä. Oi, on mahtavaa keli. Tiedä, saa nää. Kattaako tämmöstä uusestaan. Nostaisiko muuten semmonen kattoa, jos tehtäis tallipikkääkö jotakin perämoottoria verkkäämä tai jotakin ihan mitään vaan joku sidequestin reissu käyhän jossakin jollakin mönkijällä kaivattamassa jossakin hietikossa ja sen semmoista. Niin kiinnostaisiko semmoset videot? Heittäkää tosiaan niitä ideoita, niin mie toteutan sitten. Ja olisi se mukava, jos näitä joku kattos. Ei tarvitsisi turhaa tehdä. Katos. Kiinnostaisiko nähdä muuten mettästykseen liittyviä videoita? Niitäkin voisi toteuttaa. Ne oli aivan asiallisia. Ainakin minun mielestä.
Kertokaa tuolla, että mitä haluatte nähdä. Kauhea pölli. Onko nyt 2? Siihenkö ne loppuu? Ei vähän helpolla lähettykään. Täältä löytyy joku loska. Kaupalla sitten tänne. Onpa hyvä. Kärry jääpi nyt tuohon ja kyllä ne melko hyvää pino on jo. Minä lähden nyt hakemaan sen kuvausjalan tuolta vielä pois. En tiedä koska sitten jatkan tätä hommaa. Varmaan aika kohta. Joo. No niin, se alkaisi olemaan video loppupuolella ja saatiin hommia tehtyä. Ja tämä mettä on ainakin nyt semmonen, että ei antaa kasvaa, että ei tarvi enempää kaataa puita ja laittakaa kommentti, että minkälaista videota minä voisin seuraavaksi tehdä, että jatkamaanko metsurilinjalla vai tehdäänkö jotakin muuta ja tilaakkaa kanava, tykäkkää, voitte kommentoida sinne jotakin mukavaa ja vielähän tästä nyt naapurin mönkiä katsomaan, että mikä siellä on vikana ja siitä minä lähden sitten seuraavaksi yövuoroon, niin eipä siinä. Kiitos kattomisesta ja heippa!